Hei! Tervetuloa tänne Galleria Halmetojaan, Kalevankatu 16, Golden Menstruationiin, eli Meitsin näyttelyyn. Mä oon tehnyt nyt tänne tämmösen 24 keraamisen veistoksen kokonaisuuden. Mä voisin vaikka esitellä näitä vähän teille. Monessa ekassa huoneessa löytyy tällaisia joogaavia yksarvis rouvishenkilöitä. Ja esimerkiksi tää polvillaan oleva tyyppi on, tää oikeastaan on niinku mun harrastus eli jooga. Ja sit toi on mun yksi lempiasennoista toi, että laitetaan kädet selän taakse ja yritetään venyttää. Ja hirveän moni kysyy, että mistä tää mun Golden Menstruation näyttely tulee. No ihan tästä tavallisesta elämästä, että kaikilla naisilla on menkat ja sitten ne vähän häiritsee aina välillä harrastuksia. Jostain syystä aina silloin tällöin joogaopettajat sanoo, että kun on kuukautiset, niin ei saa joogata. Ja sitten mä en aina kestä tällaisia kaikkia sääntöjä, koska ihmiset kokee asiat eri tavalla. Ja toiset opettajat on silleen, että ei ole kuullutkaan, mutta nyt mä oon antanut mahdollisuuden näille tyypeille joogata, kun on menkat. Esimerkiksi täällä on tällainen vino de menstruation, jossa on niitä kaikkia klönttejä tippunut tuolta jalkojen välistä tohon tai palmusta. En tiedä nyt, mutta siinä kuitenkin tämä yksisarvishahmo talloo klönteistä viiniä. Hänen ystävä täällä sitten, silloin on joku muodonmuutos menossa vielä, että sillä on vähän kavioa ja on vähän ihmisjalkaa. Hänessä on platinaa ja kultaa ja hänkin siinä tekee jotain pyllistävää koira-asentoa. Sittenhän tässä on tämmönen Louis Bourgeoisin ystävä. Ja mut hirveän usein kysytään teknisiä asioita, niin mä voin nyt kertoa, että mä oon tehnyt tän käsin rakentamalla, aloittanut alhaalta ylöspäin ja päivässä voi suunnilleen tehdä ton verran ja sitten seuraavana päivänä ton verran. Ja sitten että se sillä tavalla kuivuu. Että käsin rakennettua savea, sitten se on poltettu ja sitten tulee keramiikkaa. Onttoja sisältä, missä ei ole mitään tukirakenteita. Ja tää on käynyt uunissa 4 kertaa. Että tässä on tullut saanut onnistuneen lopputuloksen. Mä olin kerran New Yorkissa ja sitten siellä eteläkärjessä on semmonen lenkkeilypolku siinä merenrannan vieressä, niin sitten siellä mä näin kaukaa semmoset veistokset, mitkä oli semmoset isot tissit. Mä ajattelin, wow, mitkä tissit ja kenes tekevät? No sehän on Louis Bourgeois, mutta siinä lukee silmät. Mä ajattelin, ahaa, siinä vaiheessa kun mä tein tätä teosta ja mulle tuli sitten, että teekö mä tälle korvat vai tuntosarvet vai mitäs. Mä tein ne silmät sieltä. Ja sitten kun tää valmistui, niin sitten mä ajattelin, että hetkinen, että mullehan tuleekin tästä mieleen Louis Bourgeoisin se valokuva, missä sillä on semmonen iso pronssinen veistos kainalossa. Niin sit mä ajattelin, no, että kun aina kysytään myös, että miten ne nimet tulee, niin kyllä ne tulee ihan silleen niin kuin monesta eri kokemuksesta yhdistettynä, niin hän on nyt Louis Bourgeoisin ystävä. On joku kieltänyt joogaamasta museossa. No ei. Mutta let's go, mennään toiseen huoneeseen. Täällä on Al Onervan ystävä, eli minun mielikuvitusystävä Lonerva, joka on saanut 3-ulotteisen ystävän. No, tykkään hirveästi tisseistä ja pienenä jo tykkäsin, oli 3. luokalla, kun oli naamiaiset, niin sitten mä olin Sabrina ja mä laitoin sitten tyynyn pyllyyn, sain ison pyllyn ja sitten lainasin isosiskoilta tai äidiltä rintaliivit ja laitoin sitten täytettä niihin. Niin sitten näissä veistoksissakin saattaa olla aika paljon rintavaa asiaa. Sitten mä tykkään kuunnella ja katsella asioita, niin sitten on tullut isot korvat ja niihin on tullut vielä lisäsilmät. No, hän on Blue Coyote ja hänen ystävänsä on suoraan tuolla toisessa nurkassa, joka on jäätelöinen himo ja kojotti. Hän on ollut jäätelökioskissa töissä ja himonut niitä niin paljon, että ne kaikki eri maut on vaan tullut naamalle ja korville. Havaijin matkaa odotellessa. No,
oikeastaan ei pakko lähteä, koska voi tulla nauttimaan tänne flamingoista, kumituseläimistä ja mustikkapalmuista. Oi voi voi voi. Avokadon himojalle Marsista. Siellä on muuten tosi hyvä savulohisalaatti, missä on ihanaa avokadoa. Voi olla, että Picasso on tehnyt ton, en tiedä, jos vaikka on pöllinyt sen siltä. Kultaisia päärynöitä rapujuhlilla. Ei pölpönpää. Kyllä olisi kiva, kun olisi omassa kotona pari tämmöstä. Se on ihan mahdollista kaikille.